Kiitoksia tästä mahdollisuudesta. Tämä on hienoa, että tämä tilaisuus palopäällisten päivät on muodostunut näin merkittäväksi nykyään. Kulmala on Suomen vanhin palokalustalan yritys. Ja tämä perustettiin alan pyynnöstä. Siksi, että Suomessa olisi saatavissa teknisesti kehittynyttä kalustoa. Me tehdään sitä edelleen. Se on meidän tehtävä edelleen. Ja ihan lähellä. Perinteinen kunnioitus on tärkeää, mutta yrityksestä voi tulla 90-vuotias vaan silloin, jos se reagoi siihen, mitä maailmalla tapahtuu. Eli me ollaan 90 vuotta, mutta katse on tulevaisuudessa, menneisyyttä kunnioittain, mutta tulevaisuudessa. Me valitaan päämiehet, yhteistyökumppanit aina sillä perusteella. Niiden pitää olla kykeneviä itsenäisiin innovaatioihin. Ja suurimman päämiehen suurin projekti on tällä hetkellä CTF, joka on paloauto, joka on tehty alusta loppuun paloauto. Sähköhybridi, diesel, itsekantavalla rungolla. Sitten suuria sellaisia asioita on harjoittelu. Monilla asioilla ei enää voi harjoitella. Vaahtonesteillä ei voi enää harjoitella. Monet asiat niin kuin, ei voi polttaa jotakin. Ja simulaattorit, harjoitusympäristöt on sellainen asia, mikä on tulevaisuudessa tärkeää ja jo nyt tärkeää. Ja se on asia, missä me halutaan ja ollaan tulevaisuudessa ja nyt jo mukana. Etähuoltojärjestelmät, huolettavuus, yhteensopivuus, elektroniikka, digitalisaatio, ne on asioita, mitkä on palokalustofirmalle tärkeitä. Uudet materiaalit, henkilökohtaiset suojavarusteet on tärkeämpi kuin koskaan. Niiden pitää tulla helpommiksi käyttää, kevyemmiksi, monikäyttöisimmiksi. Ja niitä pitää hyödyttää niitä materiaaleja, mitkä tällä hetkellä on saatavilla. Eli varusteiden keveys, käyttömukavuus, päästöttömyys ja melottomuusvaatimus, ne on sellaiset asiat, mitkä pitää ottaa huomioon. Akkukäytöt, sähkökäytöt on korvaa niin kuin polttomoottorikäyttöjä ja hydrauliikkoja. Lämpökamerat on tällä hetkellä joka päivästä. Niitä tulee koko ajan lisää ja niitä elektroniikan hinta laskee. Ja sen lisäksi elektroniikka tuo semmoisia laitteita markkinoille, mitä ei ole osattu vielä vaatia. Ja erilaiset applikaatioiden rajat on niin kuin, niitä rajoja ei tunne. Niitä tuli, niin kuin koko ajan todellisuus muuttuu sen mukaan. Eli tulevaisuus on kevyen, monia helppokäyttöisen, yhteensopiva ja helppohuoltoisen teknologian. Sen takia, että meidän pitää ymmärtää siitä meidän vanhoudesta 90 vuoden historiasta, että tulevaisuus ei ole semmoinen kuin mitä se on ollut. Se on muuttunut koko ajan ja tulee, se muutos jatkuu. Kiitoksia.